Oon talo. Olipa kerran ukko, joka asui mökissä keskellä metsää. Onpa tänään kaunis päivä, taidan mennä poimimaan omenoita. Niinpä ukko lähti poimimaan omenoita. Kyllä, yhtäkkiä myyrä hyppää puskasta ja menee taloon ja talo alkaa liikkua. Mihin talo katosi? Ukko lähtee etsimään taloa ja kaatuu. Auts. Yhtäkkiä talo tulee takaisin ja ukko menee katsomaan taloa ja näkee myyrän. Heistä tulee kavereita.